Perkele. Sä et voi tietää, missä raja kulkee, kun sun saatana törö on tällä puolella. Sairas jätkä, saatana. Nyt me otetaan raja auki ja sit katsotaan, missä raja on ja sit mietitään, mitä tapahtuu. Tuon kanssa on monta vuotta tapeltu tosta rajasta ja nyt se aukeaa nyt sitten, saatana. Niin, niin silloin ei ole mitään, siinä ei tarvitse sopia, saatana. Näin. Mutta kato, kun ei, siis, ja ojan saa kaivaa rajalle niin, että se menee molempien puolelle, mutta... Sä et voi tietää rajoista, kun sulla on se saatana hökkerä tällä puolella, tää puu on tää...